40 Joulita Sitouli, 41 Pentti ja Oulu. Ja Mineestä maaliin saapui Miska. Lähtövuorossa numerolla 6, Kokkerspanieli Minni ja Jan Eikeland Jensen Tampereen seuran koirakerhosta. Valmistautuu numerolla 7, Hippu ja Hanna, numerolla 8, Hanna ja Eino. Ja kanttiinisti terveisiä. Siellä on edelleen herkkuja suomalaista kuin ja meillä on myöskin gluteenittomia vaihtoehtoja sekä makeissa että suolaisissa tarjolla.